Remo täällä ja tämä on Matka Mestaruuteen osa 14, jossa hoidellaan nähtävästi nelosdivisiona loppu ja edetään jo kolmoseen. Siis tää nyt on pakko tapahtua. No, mä tarviin 3 pistettä 5 pelistä. Saas nähdä, kuinka pitkä tästä episodista tulee. Te varmaan pystytte jo kenties episodin pituudesta näkemään sen, että miten nämä pelit tulee menemään, mutta millä mentaliteetilla, millä sisällöillä, ne on sitten asia erikseen. Voisi tässä taas katsoa tässä heti alkuun, että mä oon taas 3 peliä pelannut off camera. Mitäs niissä kävi? No niissä kävi tällä viisi, että 4-0 kuittas ennen pelin puoliväliä, 5-3 voitto. Se oli kyllä kova äijä. Tai no siis, siinä oli lagia siinä pelissä, mutta mä en oikein tarkallisemmin osaa sitä analysoida. Sitten 10-1 tämmöistä tiimiä vastaan. Voidaan katsoa se tiimi. Katsotaan ihmeessä. Busic, LaFontaine, Glesla, Blake, ykkösviisikos. Ihan nice. Mutta siis oikeasti joku pärisee sentterinä. Busicin headshotti oli mustavalkoinen siinä. Olin kyllä pettynyt. Miksi ne ei voinut ottaa sitä värillistä Detroitin versiota, minkä mä itse löysin jostain, mutta katsotaan sitten vielä näitä pisteiden tekijöitä tässä tiimissä. Rahaa on tullut kyllä, siis pelejä pelaamalla nähtävästi saa jopa rahaa, paitsi tossa nyt on 20 tonnia lahjoituksista, mutta muuten. Elikkä Bowmister Aikkel oli siis näitä lahjoituspelaajia, ja sitten 30 peliä on jo pelannut. Näillä Little Nykvist, Vatanen, Jones, Myers, Marlo ja Helmi, jotka olisi alkuperäisessä tiimpilissä. Kattokaa nyt tätä Darren Helmiä. Nelosentteri Darren Helmi, 19 pinnaa 34 pelissä. Toi plus-miinus on kaikilla niinku aivan huikee käytännössä. Ja paras pistemies on Sami Vatanen. Yhä. On se kyllä laidassa biisti. Saa ylivoima-aikaa toki. Sitten näistä ensimmäinen, joka ei ole ylivoimalla, on Little. Se on 21 pinnaa. Mitäs näillä on tapahtunut? Johnson ja Gaborikon on tapahtunut joku bugi. Mä en ostanut uutta korttia, niin on vaan statsit nollautunut. Tämähän on ihan BS. Entäs maalivahdit? 26-0. Talbot, ihan nice. Mut tiimihän siis on sama kuin siinä edellisessä videossa. Ja mä oon taas menossa peleille kello 10:30 illalla. Ja tarkoittaa sitä, että odotettavissa on tavallista kovatasoisempia vastustajia suhteessa divariin, jossa olen pelaamassa tällä hetkellä. Nirvana 0, no voi ei, venäläinen. Vaikka yhteys näyttää hyvää, niin todennäköisesti ihan paskaa yhteys tulee olemaan. Se, no niin, siinä on 26-0, oh shit, nyt venäläispoika lähtee karkuun tästä. Siitä se on jo menossa. Moikkaa. Elikkä siis tästäkin voidaan taas lanseerata semmonen lyhenne, että jos joku lähtee mua vastaan jatkossa, niin se on NH. Elikkä liitetään jälleen yksi kaksikirjaiminen lyhenne tähän huikeaan kavalkaadiin JL:n ja PM:n kanssa, jotka siellä on oikeastaan kärjessä niissä lyhenteissä. Niin NH on sitten Noob Hunter, elikkä kattoo maalivahtien statsit ennen pelin alkua. Aha, seuraava venäläinen, Atlant Mytish. mitä tää on? Suomi paidat kaikkineen päivinen, Pasoretti, Barkov. Juu, tästä näin. Ja siitä maali. Jai. Sillä on joku ihme Totvi Poitsakki salee siellä. Juu. Tämä on kärsivällinen äijä. Tämä on erittäin kärsivällinen ja sitten pomppii. Ei oo totta mikään kämmi mimmi. Sitten lähdetään hyökkää Zara, ei millään, ei, ja se on rystöveivi, kyllä vain, ja näin, kun 10.58 on ottelu, niin ensimmäistä erää pelattu Jeff Skinner karkaa läpi ajoon suoraan vaihdosta tultuaan, jolloin hänen nopeutensa oli käytännössä lähes maksimaalista, mitä tämä peli voi edes antaa hänen. Toisyyttänyt Zaran pitkä maila tuli sieltä päälle. Joo, mä annoin sulle kiekon ja nyt mä annoin sulle päästä hyökkää sieltä. Toi oli virhe. Se oli paha virhe. Sitten ne avataan nopeasti hyökkäykseen. Strollman. Ei saa tulla siihen. Sitten siitä niin ribaun taktiikka ja se pamppii sisään. Paskasnaipilla. Ja näin, 3-0 peli. Kun on pelattu noin vähän vasta käytännössä. Jatkan on 2 vetoa. Se otti aikalisän, ei tässä nyt vielä olla lähdössä mihinkään. Jatketaan peliä. Se on kun Charizardilla, mä vien sut. Näin. Mitä? Et sä mihinkään pääse enää. 3-0 ekan erän jälkeen, se on kyllä aika paljon. Sanoisin, että se on liikaa, kun tässä peli etenee. Ei niitä virheitä tuu niin paljon. Enemmän maaleja kuin jätkällä vetoja, miten taas näin? Tätä ei varmaan NHL 16 aikana tapahtunut niinku ei ikinä. Mutta tää on tapahtunut jatkuvasti, tosin alemmissa divarissa. Joten oppas nyt hetki hiljaa. Korot tulla päälle. Nousu kolmoseen ois Nyt Marlo lähtee läpi siitä. Se on kuulkaas rystyveivi. Ei oo rankkari. Okei, tehdään se erikoiset tästä näin lähtee.
tästä näin. Ja sieltä tulee se rystyveivi joka tapauksessa jopa rankkarista. Ja näin se on jo 4-0. Joo, nyt missä seuraava läpi. Tästä näin! Ja sinne pomppii! Ja mitä? Saan... Hei, tämä on törkeää! Olet suojattini, etkä kandidaa. Nää jätkät liikkuu kuin unelma tähän aikaan illasta. Joo, tuu sieltä vaan. Jatkas lämää. No niin, nyt lähdetään karkuun taas. Joo, se on kuulkaas rystyveivi. No ei ollut. Jätkähän pujotteli musta läpi. Ja tekee PM:n. Pitkästä aikaa PM. Kuka on Henjuki? Mene takas sinne Valko-Venäjälle. Tein kyllä toista PM-maalia. Sitä ei vaan kestä. Se on 4-1 on Luangalon peränä 60 torjuntaprosenttia. Ja sit sä varastit. Ja mä pääsen tästä näin. Nyt ei ollut siinä tilaa. Tarpeeksi pidä Kessleri. Noin. Oho. Hei, Johnsonin luistolinja oli kyllä ihan perseestä tossa. Siis ei tossa ollut mitään logiikkaa. Johnson kuitenkin samalla nopeudella lähtee toiseen suuntaan. Ja se on maali, kyllä vain 5-1. Näin, 9-5 nopeus toimii ja Team Wheel on aivan paras kerta kaikkiaan. Siis jos mulla ei olisi Team Wheel, niin mulla ei olisi kyllä oikeesti siis muuttu. Mulla ei olisi mitään. Mulla olisi 30 tappiota tuolla. Ei. Jätkä vaan tuhos mun 1-5, vaikka peli oli jo loppunut. Siis... Kyllä tosta nyt pitäisi heittää 5+20 ja elinikäinen pelikielto. Mun Nykvist ei ajella. Mä näytän se sulle tässä kolmannessa, mitä tapahtuu, kun Nykvist ajella. Sä oot tuta nahoissa sinne. Tästä lähtee ensimmäinen näytös. Toinen näytös. Nyt on kyllä niin läpiajo, että huhhuh. Se on rystyveivi, ota siitä. 6 ei ollut muna, kun oli 1 siellä. Nelosketju. Vaihto virheistä huolimatta. Koittaa hakea Charla taklausta. Mä näin ton ja teen siitä maalin seurauksena. Ei kannata tommonen kuules. Toi on kyllä vähän liian aggressiivista pelaamista. Itehän ne siis en ollut yhtään aggressiivinen tässä selostuksessa, siis mä en ollut... Voi helvetys, ei oo totta, jätkä on tehnyt 2 PM, äijällä on tupla PM tässä pelissä. Eikö onnistu se diikki? Viimeiset sekunnit, peli on 7-2 lukemissa, ja täältä tulee herran viimeinen hyökkäys, joka päättyy blokkiin, ja tästä lähdetään vielä viimeiseen hyökkäykseen. Saara, koitti tulla päin, mutta ei päässyt sieltä yhtään mihinkään lopulta. Hetkinen, nyt meni kyllä väärinpäin selostus, mutta joka tapauksessa 7-2. Lopputulos. Kello oli jo kohta 11 ja tässä on saatu hyvin aikaiseksi jo 6-0 tulos. Sientä viemistä tilastoissakin. Muuten karmaseva totuus on kohta tiedossa, koska muuta loppuu oikeasti sopimukset kohta tässä. Piste enää. Enää piste, niin 3 on siinä. 1 sopimus umpeutunut. Se on tuossa noin. Kattokaa nyt tätä. Mulla on enää 2 sopimusta tän jälkeen. Mitä on tapahtunut? Pitää mennä oikeesti kaupoille kohta ostelee jotain. Mä oon pelannut liikaa. Mä en oo sanonut ilmaispaketeista mitään, kun niitä ei ehtinyt tulee, kun mä oon pelannut niin paljon. Siis mä oon ihan hurahtanut tähän peliin, mutta se oikeesti oli noin syksyn kirjoitukset tossa ja mä en niinku tehnyt käytännössä mitään muuta kuin opiskelin vaan, nyt kun kirjoitukset on ohi, siis oikeesti mulla ei mitään motiivi ollut opiskella tässä 2 viikkoa. Mä aloitan sit, kun se on sen aika, eli tossa joskus, olisiko marraskuun toisella viikolla, marraskuun alkupuolella, siinä mä aloitan taas. Sitä en mä vaan tahkoon tätä peliä, siis kun hullu. Mä en edes kattonut ton vastustajan tietoja tai mitään, siis. Muista, että semmonen oli käynyt aikaisemminkin. Oh fuck. Hei, mitä tää on? Ei oo totta. Mulla on roisku vettä ympäri ja ämpäri tässä. Tää on ihan kauheeta, mä tuun häviä tän pelin. Tän takia, koska roiskuu vettä joka paikkaan. Miksi mulla piti roiskuu vettä? Mä oon ihan kömpelö. Ja totta. On se kummallista, että tämmöisessäkin teollisuusmaassa niin semmonenkin asia kuin vesi voi joskus olla sun suurin ongelma. On se. Tekninen aikalisä. Mä oon ihan märkä. Mun pöytä on ihan märkä. Mun
Miki suojus on ihan märkä. Pistä se tonne tämän jälkeen, niin se homehtuu siellä. Headsetillekin lensi. Kuka täällä olisi vastassa? Ei, tää ei kyllä hyvää tii. Siitä vaan. No ei, ei totta, siitä tuli jäähy. Siellä on ollut ihan vapaa paikka. Tonsonilla siinä. Naalin edessä, naalin edessä. Naalin edessä, hauska. Joo, siitä otettiin kato tasottava samantien. Tutko bärillä päälle? Ai ai, mä kyllä jallitun sut tossa. Jallituin, eiku jallitin sut tossa. Ei menenny! Melkein olisi tullut 2-1. Jätkällä taktiikka on snaipit. Se on hauskaa, että tää jätkä on niinku ammatillinen snaippaaja sinällään. Se on snaipannut niinku jokaisesta paikasta, mitä se on saanut. Ja sit se on niinku, no niin, nyt sekin snaippaa tosta noin ihan kohta. No niin, snaippas sieltä niin. Ja sitten ei oo taas sille ylivoima. Niin sit se on kuitenkin just hyvä puolustaa snaippeja, eli mun pitää katella jotain muuta kuin sitten. Itse se yksi drafti, mikä mä muistan, missä mulla oli vaan näitä. Joka ketjussa oli hyvä aloittaa. Vitsi, se oli kyllä unelma drafti. Nyt tuutko maaliin? Ai ai, Kessler. Mene, kaborikkilelly. Ei voi ruotsalaisille hävitä, siinä on Vatanen. Ja maali, et tullu maaliin. Miksi ihmeessä mä katsoin, kun mä pysähdyin oikein, kun mulla oli siis niin paljon tilaa. Mulla on harvoin noin paljon tilaa läpi, ja kenellä on? Siis oikeesti. Nyt älä ime, älä talpot ime tätä. Talpot on ok, näettekö se 89 torjuntaprosentti oikeesti? Joo, ekaan erän jälkeen 16 laukausta. Hyökkäys oli aika 3-2. Hoittaa aloituksen. Joo, joo. Kaborikkeli. Ja siitä johtoon. Seuraava rystyveivi. Huono peli sulta keskialueella. Mä oon kyllä opinut tykkää karvauksesta. Varsinkin jos vastustaja on huono suojaa kiekkoa tai jotain. No niin, siitä vaan. Ei vaan timer mee. Ja aivan loistava maali. Aivan huikee kuvio. Mä tunnen sen NHL 14 viima. Se on tässä jotain. Tässä on jotain siihen kuuluvaa. Tässä on jotain siitä. Jotain muistoja palautuu mieleen tosta maalista. Toi näytti semmoset maalit, mikä mä olisin voinut tehdä mun NHL 14 huippuaikoina. Ehkä se oli semmonen väläys. Se oli semmonen hetki ajassa. Se oli semmonen hetki ajassa, milloin mä tunsin, että mä olisin palannut. Sit kun mä en oikeesti ollut. Niin miettii sitä tunnetta, kun se katoaa. Ja sit se ei tuu enää takaisin. How sad. Varsinkin tästä tulee kohta joku kavennusmaali tai jotain. Ei kun jää. Noin, pääsin sun iholle. Sain kiekon. Oho, tästä tulee rystyveivi. Ja se on maali. 4-1. Mitäs jätkä nyt aiot tehdä asialle, kenties? Ei pitää snaipata tätä jätkää vastaan. Tää osaa kyllä lukea snaippipaikat tosi hyvin. Se on se ainoa vahvuus puolustuksessa. Ainakin mun mielestä. Tuntuu vähän siltä. Mä olen liian nopea. Se johtuu näistä pelaajista. Niinpä. Pelaajien syy. Pelaajat saa näyttää mut hyvältä, kun ne on niin nopeita. Ei ilman nopeutta tuu läpiajoja, ilman läpiajoja ei tuu rystyveivejä yleensä kautta. Mikä? Ai ai, siinä olisi ollut kyllä hyvä maalipaikka. Mene sinne, näin se on 5-1 taas. Hei, tää oli eteenpäin liikuva äijä. Lasketaan eteenpäin liikuvaksi äijä noilla vauhdilla, mitä sillä oli. Siis ei. Ei vaan voi olla totta. Tää on sitten se karu paluu maanpinnalla. Tässä pelissä tulee PM. Siinä oli kyllä varsinainen vonkale. Ai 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 ai. Siis mä en kyllä tiedä. Mä pelasin niin loistavalla intensiteetillä omasta mielestäni. Peli vaan paranee ja paranee. No miksi se ei parantuis, kun mä pelaan? Oon pelannut viime aikoina niin älyttömästi taas. Mä en missään vaiheessa pelannut näin paljon niinku peräjälkeen.
NRiä, kun sitten joskus kesän 2014, niin nopeasti sitä tässä kehittyy takaisin lähelle sitä tasoa. No, siis oikeesti. Tää on vasta kolmosdivari ja sä jauhat jo jostain NHL 14 eliitistä tai jotain. Onko se sitten kivaa? Ei oo totta. Ei voi olla totta. Kolme ihan käsittämätöntä PM:ää. Siis vielä omia maaleja, niin kuin, tai siis jostain oman jätkän kautta pomppinut melkein kaikki sisään. Ei voi. Mä en voi käsittää, että miten tää oli vaan 5-4 voitto. 7-0-0. Laukaukset 36-17. Hyökkäys oli aika 8-6. Sikoille hetkelle kolmannessa erässä sai nää kolme maalia. No toi Grunwald oli ehkä niinku ihan ok legit. Tää siis ei. Tämä Skinnerin maali. Ihan 5-5 vastaan oli tommosta pyöritystä taas vaihteeksi. Tää oli MM-osa 14. Osa 15 jatketaan. Kolmosdivarista. Sinne asti on nyt päästy, sinne asti on nyt edetty. Ja sinne lähdetään koittaa. Mitä vastustuksia sieltä tällä kertaa tulee? Tähän mennessä mua ei nyt ole vähän aikaa pystytty pysäyttämään, mutta mä uskon, että kyllä se kakkosdivarissa viimeistään niin tulee se voittoputken nollautumisvaihe niin sanotusti. Pitäis se ykkösdivarin mestaruus pystyy voittaa ennen, siis niinku mitä mä puhun tästä nyt tällä hetkellä, ennen sitä marraskuun alkupuolta, milloin pitää alkaa taas vähän tekee matiikkaa ja fysiikan tehtäviä. Sitä ennen niin näkemiin tältä erää. Nyt sanoinko mä se jo, en mä muista. Mutta se oli kuitenkin aika lailla siinä. Ja minä tässä poistun paikalta näin. Heippa hei. Lobbas. Hieno maali.